niin, moi. Nyt on vähän helpompi näyttää, kun on molemmat kädet vapaana. Eli viikko viime videosta. Ja silloin tomaatissa oli nuppuja ja nyt se kukkii. Sitten täällä on pieniä kurkkuja. Kaikki nuo kasvit on kylvetty siemenestä 10 viikkoa sitten. Et ihan hillittömän nopeasti tullut ja mähän on lannottanut aika voimakkaasti. Että nyt mä oon antanut pelkkää nokkosvettä ja paljon. Nyt ainakaan ei ole kasvit kärsinyt siitä, ettei ole mennyt yli se lannotus. Ne on sietänyt todella hyvin. Kurkataan kohta. Vähän, eli tässä on tomaatit, niissä on kukkaterttuja täällä tosissaan paljon. Jokaisessa on semmosia 5-10 kukaryppäitä. Sitten kurkuissa on, jokaisessa on täällä ylähangassa pieni kurkualku. Nämä on niin paksuja varreltaan ja pienilehtisiä, että mä uskoisin, että näistä tulee ihan oikeat kurkut. Nopeus on hurjaa. Ja sitten tää maissi, mikä täällä on, niin niiden varret on ihan hillittömän paksut. Tää paprika on vanha ja toi maissi on vanha. Ja sitten oli tuolla yksi vanha maissi, jotka mä katkasin, ne alkoi tekee uudelleen vartta. Mulla oli vihannespunkkeja tässä laitteessa, tää oli sisällä, niin mä toin ulos, niin jos niitä vielä on, niin ainakaan ne ei ole lisääntynyt. Sitten näissä kurkulehdissä on näitä vitsireikiä, niin ne on niissä samoissa kurkuissa, mitä ne on ollut. Et se ei ole esimerkiksi levinnyt mihinkään, niin se voi olla lannotuksesta, tosta liikakasvusta, nopeasta kasvusta. Katsellaan vähän lähempää tätä hommaa. Eli nämä kukat, mistä puhuttiin, niin katsotaan tuossa, näkyykö se nyt? Miten se näkyy se keltainen niissä? Niin siinä on, tuolla on ja niin päin pois. Sitten kurkuissa on, tuolla on, katsotaan mistä se valon puolesta näkyy. Siellä on pieniä kurkualkuja, niin kuin on jokaisessa lehtihangassa tuolla. Eli kurkku tekee näitä pieniä kurkualkuja ennen kuin se kukkii. Ja sitten niiden varret on erittäin paksuja. Sitten oli tää maissi. Se on niinku pituuteen nähden äärettömän vahva. Sitten on näitä uusia paprikoita ja ne on nyt vähän hitaampia, mutta nekin on tämmösiä omilla jaloilla seisovia. Ja sitten tässä on tää vanha maissi. Se tekee tähkää, jonka mä katkasin. Eli sekin on testattu, että maissi lähtee uuteen kasvuun. Ja sitten on tää vanha paprika, niin täällä on näitä joku kymmenkunta, täällä on näitä paprika-alkuja tulossa. Ne on vähän hoikkia, että se kasvihan ei tykännyt. Mä etikalla käsittelin, että oli ainoa, joka jäi elopaprikoista kunnolla. Tuolla on yksi toinen tynkäkin. Silti se kukkii ja tekee uusia lehtiä. Lehdet on tosi pieniä, että kyllä se siipensä sai. Nyt se näyttää siltä, että se siitä vielä tokenee. Sitten on tää. Mä vois nähdä nämä kurkut täältä takaa paremminkin. Kun löytyy semmonen. Tuolla on kurkualku. Tosta ei ihan ota selvää, mutta se on semmoisessa kohdassa, että se luultavasti on.
Kasvusto on hirmu tiheä ja sitähän mä teen tahalle, että saisi pieneltä alalta kasvatettua hyvin. Mä en tätä normaalisti päältä kastele ollenkaan, mutta tätä nokkosvettä mitä tässä on, niin sitä mä kyllä laitan päältä. Mä oon laittanut tonne kastelusäiliöönkin sitä. Ihan kylmästi. Tää on semmonen 30% typpipläjäys, että tää on tosissaan voimakasta, mutta toimii. Ja on kyllä niin vegaaninen kuin voi olla, ettei mitään eläinperäistä. Jos semmonen asia kiinnostaa. Noin. Ja sitten ei muuta kuin jätetään kurkut ja tomaatit kasvamaan. Pannaan luukut kiinni. Ei sen kummempaa. Ja tää verkkomuoto on päällä, että hyönteiset pääsee pölyttämään, mutta rastaat ja muut pysyy sitten pois. Se on sen takia magneeteilla ja ilman kahvoja, ettei nuo lapset ja eläimet saa sitä avattua. Heti jos tämmöisessä on edes se ulkoinen vedin, niin vaan seuraa se, että joku kävelee ohi, niin se tarttuu hihaan ja kaikki on auki. Sitten näet voi lyödä kylki kylkeen, kun mulla on 4 sivulla tää lasisuojana, takana on peili. Et se antaa tuulen suojan, mutta sit sade pääsee tuolta. Sitten tää ei ylitäyty, kun ne putket, mitkä tuolta vesisäiliöstä nostaa vettä, ne myös päästää sen veden pois tosta kasvualustasta alaspäin. Toimii molempiin suuntiin. 3 vuotta tää melkein on niinku pörissy ja hyvin on toiminut. Et näillä mä menen. Ja jos luoja suo, niin mä lyön näitä sitten monta peräkkäin vielä. Ei muuta kuin ensi kertaa.